Moikka! Mä päätin tehdä teille videopostauksen, koska näistä on yleensä tykätty ihan hirveästi mun vanhoissa blogeissa. Ja sit mulla ei ole nyt kuviakaan. Niin päädyin nyt sitten tähän videopostaukseen. Ja no, mulla on ollut tänään tosi kiva päivä. Tää aika perus ja mä menin kouluun jo 8.45. Meillä oli heti 2 vanhojen tansseja ja ne nyt menee aika omalla painollaan jo, että kyllä ne ihan hyvin, tai me osataan ne. Ja sit no sit mulla oli siinä jotain pari tuntia, ihan normaalia. Ja sit vikalla tunnilla mulla olisi ollut ussaa, niin mä menin sit opettaa sille toiselle ryhmälle niitä vanhojen tansseja. Ja niin, sit me lähdettiin koulusta Nekulle. Ja hengailtiin siellä pari tuntia ja sitten Nekulla oli työhaastattelu, niin mä lähdin sitten sinne mukaan. Odottelin autossa sen joku vartin. Sen piti kestää kyllä vähän kauemmin, mut tosiaan. Ja Nekku tartti mua sinne mukaan, koska mun kännykässä on toi navigaattori tai toi juttu. Niin katsottiin sit siitä, että miten sinne mennään. Ja oltiin hirveässä ruuhkassa siellä, kun matkaan piti mennä se joku 18 minuuttia, niin siihen meni sitten joku 40 minsaa, eli puolet enemmän, ihan rento. Ja no sieltä työhaastattelusta mentiin sitten takas Nekulle. Ja oltiin siellä taas joku pari tuntia, katsottiin OC:ta. Se oli hyvä, koska minä ja Nekku ei ollut kummatkaan oikeastaan ennen katsottu sitä. Niin. En mä nyt ihan hirveästi lämmennyt sarjalle, mutta ihan jees. Ja Adam Brody oli siinä, niin silleen. Ja no sit mä lähdin vielä Nekult nopeasti tiksiin näin Teemun ja tulin sitten äsken kotiin. Ja mulle tuli joku toive niistä Oore-postauksista. Mikäköhän se oli? Niin, joku elämäni tärkeimmät jutut, niin sen mä nyt ajattelin tehdä. Ja sit mä ajattelin tehdä vielä jonkun videopostauksen. Mutta mä en varmaan ehdi tehdä paljon muuta, koska huomenna mun pitää hakea Venlalta laskettelusukset ja noi kamat ja sitten lauantaina ja no huomennakin niin pitää pakkailla aika paljon sinne Ooreen. Mä en nyt varmaan ihan hirveästi sitten tekee, mutta pari juttua kuitenkin koitan saada. Ja silleen. Mutta niin. No ei mulla oikein kummempia. Huomenna mulla olisi työhaastattelu, mutta mä en tiedä pitääkö mun siirtää se just sen takia, että tulee niin kiire, kun mun pitää huomenna vielä jäädä tekemään terveystiedon koe, kun on tosiaan se Oore-juttu, niin sitä varten. Mutta niin, eipä mulla oikeastaan mitään muuta, että no niin, moikka!